Noniin. Ei vittu, mulla ollaan taas nää vitun barrake. Voi jumalauta. Mä oon niin vitun paska ei. Noniin. Mua naurattaa jo liikaa. Ei! Kato restoretti! Ei vittu. Miten mä voin unohtaa vittu restore? Kato, onks sulle Spotionet mukaan? Oh. On. Mä voin vittu unohtaa, mä oon niin vitun testaa. Mulla ei näytä mitään. Niin, let's fucking go. Vittu mä tuun hittaa sinua. Oota. Voi nyt vittu. Äijä vaan niinku lähtee karkuun saatana. Vittu kun me tuu sinne niin se otat nyt. Taas lagas. Mulla lagas taas samalla lailla kuin silloin viimeksi. Menis mun spessu. Mulla menis spessukin taas ihan turha. Voi vittu. Kato, mulla ei taaskaan tää, että mä syön. Minä ei mene, tää ruoka ei mene perille. Vittu nyt sekunti, tappaa nyt. Eiks tää ruoka ei mene alas? Kyllä sulla menee koko ajan, kyllä sieltä syömään ainakin. Ei mene mun ruudussa. Oho! Kato, ei mene. Voi Ei vittu! Mä taas rippu. Ei mene alas. Mä haluan nähdä miltä näyttää sun näytös. Se juokset nyt ympäriinsä tässä vitun paskas.